Morjens, mun nimi on Timo Liittomer. Timo. Työskentelen Helsinki-Vantaan alueella Sirja koulutus- ja kehittämiskeskuksessa nuottivalmentajana. Mitä tarkoittaa nuottivalmennus? Nuorille 16-29-vuotiaille voi tarjota valmennusta, jos sinä tarvitset jokapäiväiseen elämään erilaisiin haasteisiin keskusteluapua tai jonkun suunnitelman laatimiseen. Esimerkiksi tilanne, jos sinä vielä et ole löytänyt sopivaa työpaikkaa, opiskelupaikkaa tai opiskelu voi olla keskeytynyt tai vaarassa keskeytyä tai joku muu asia tulevaisuudessa mietittää, yhdessä keskustella lisää. Mitä valmennuksen tavoitteet nuottivalla on? Sinä tunnistat omat vahvuudet, voima, varasi, taitosi, opi kuinka voit hyödyntää voimavarojasi omassa arjessasi, opiskelussa, työssä, työnhaussa. Kehität elämän hallintataitojasi, itsestäsi, raha-asioista huolehtiminen, oma arki, asioiden huolehtiminen. Kehität työelämään kuuluvia valmiuksia. Saat tietoa erilaisista työn, opiskelu, tulevaisuuden mahdollisuuksista. Saat omaan käyttöön tukiverkoston palveluja, jonka avulla sulla on mahdollisuus edetä kohti tavoitteita. Jos sua kiinnostaa, niin ota yhteyttä WhatsAppin kautta. Minä osaan viittomakieltä tai puhetta, mikä vaan. Sinä voit rohkeasti ottaa yhteyttä. Tervetuloa. Moi moi.